5 ja puoli minuuttia jäljellä. Nyt on jälleen Georgiev takaisin maalillaan. Ainakin hetken aikaa. Katsotaan, saako TPS kontrolliin. Kiekkoa ei saa. Aloitus ja sitten rangaistus no niin. Tulee. Taustalta Kukkosta siellä. Lyödään jään pintaan. Nyt tulee vielä jälki. Jälkeenpäin tulee kaksi kertaa oikeastaan. Moisio antaa poikittaista mailaa Kukkoseen. Ja nyt sitten saadaan oikein. Siellä on Rajaniemikin. Ja Virtanen. Nyt menee melkoiseksi tivoliksi tämä touhu. Kyllä. Kyllä. Uhuh, siellä vääntää Virtanen maalivahti Rajaniemeä. Ja tämä on kyllä erikoinen. Näitä harvoin nähdään. Siellä on maalivahti. Katsotaan, mitä Kukkonen ja Moisio. Katsokaa tuossa. Moisio yrittää kaikin mahdollisin tavoin päästä linjatuomari. Kato Kukkosta. Kukkonen lähtee. Moisio heittää. Voi voi. Epätoivoinen yritys. Ja toi oli. Mutta on erikoinen tilanne siellä. Sami Rajaniemi on. On joo, joo, siis ollut tämä peli. On toi, kato nyt Moisio edelleen yrittää, että Moisiahan saa tästä varmaan niin sanotusti kakkuun vähän enemmän. Yritti että kaikki mahdollisin keinoin Sakari Suomisesta. Toi oli vain niin kuvaavaa, kun tiedät, että se linjatuomari pitää kiinni ja Moisio heittää kyynärpää suojaakin perään. Ja Kukkonen vaan tylysti kääntää selän ja luistelee paikalta pois. Täällä taustalla siis alkoi tämä tilanne. Siellä Moisio takoi Kukkosen jäänpintaan, antoi pari kertaa poikkaria Kukkosen selkään siinä vaiheessa, kun Kukkonen oli jäänpinnassa. Sekä Moisio että Virtanen lähtevät tästä pukuhuoneen puolelle. Tulee mieleen Mr. Bikini ja kummeli. No, joo. Täällä vielä pelataan. Kaksi muuta peliä niin ikään loppunut, eli Lukko Tappara 5-0 ja Saipa JYP 2-4 lisäjäähyjä. Pikkarainen ja Humalo ja Pikkarainen nyt säntää lähti sinne nyt väen vängällä. On tämä nyt kyllä sellaista hommaa. Tiedätkö mikä tässä pistää peli nyt päätökseen. Mut kun nää on nyt enää jaksa. Ei jaksakaan ja Pikkarainen tästä tehdään sellaisia arviointivirheitä. Nyt ollaan niin rajalla, että Pikkarainenkin on tärkeä pelaaja TPS:lle, eikö niin? Mm. Ja tossa hän kaivaa sellaista kuoppaa, että ei ole kaukana, että niin on ensi pelistä pois. Ja silloin se on niinku se syvin kuoppa TPS:lle. Miska jos Humaloja on yllättävän paljon päässyt tässä peli edetessä TPS-pelaajien ihon alle. Äsken se maallin edustilannekin kärppämallilla, niin Humaloja oli siellä keskellä. Koska ei näistä niin kuin. Ja nauraa perään päälle, sehän se kaikkein veenaisinta. Se on, sitten joo. Ja tietenkin kun taululla on 1-5, niin siinä on hyvä vielä naureskella, eikä tarvii mitään. Et nää on. Näissäkin pitää miettiä justiin se, että sarja heti aloituksesta. Joo. Ja jälleen saa linjatuomari, onko jälleen Sakari Suominen. Ei, tasapuolisuuden nimissä Mauri Järvi on tällä kertaa se, joka joutuu pitämään näitä TPS-hellan koukkuja siellä. Joo, on saanut kyllä niin kuin linjadumarit ihan rahaa eteen päättää tänään Urakalla. Kyllä.